Maxima Lift Suite ja mä nyt tällä hetkellä nostan tuosta renkaan pois. Tää Lift Suite ei ole aktiivinen, eli mä oon löysännyt sen täältä nyt pois, se ei auta mua yhtään pätkää. Ja tehdään niin, että mä otan ensin tämän pois ilman, että tää tukiliivi on päällä. Ja sitten kohta laitetaan uusi tilalle. Ja katsotaan miltä se tuntuu sitten ton Lift Suiten kanssa. No nyt mä laitan Lift Suiten aktiiviseksi, eli vetäsen tästä nämä etulenksukat tiukalle, jolloin mä tunnen, että tuo takana toi jousisysteemi onkin kireellä. Eli nyt sitten kun mä lähden nostamaan tätä rengasta pois, niin se ottaakin vastaan tuolta ton kuorman. Oli muuten oikeasti aika paljon kevyempi.